Morjesta! Tervetuloa unboxing-videoon. Tänään mulle saapui paketti Italiasta. Täällä on Videocop Blu-ray, ensimmäinen versio siitä. Tai oikeastaan tää on varmaan jo 5. versio, mutta ensimmäinen, minkä mä tilasin sieltä tehtaalta, koska mä oon jo sen verran varma, että tää on ihan valmis. Mä en ole tätä pakettia vielä avannut, joten avataan tämä ja tutustutaan vähän siihen pakettiin. Mitä se sisältää? Se slipcover ja julistehan tulee muualta, että tää on nyt vaan tää levy. Special Editionin levy on tässä. Ja katsokaa, sehän on ihan muoveissa, niin kuin pitikin. Ja mä tarvin varmaan jotain, millä mä saan sen auki. Noin. Varovasti, ettei tätä sitten kolhita, tätä tämmöistä protoversiota. Jes kuinka arvokas tää joskus on. Kyllä tää kannet näyttää hyvältä. On laadukas printti siinä. Kyljen tekstit on hyvin. Pitäisikö tota vähän? Ei tää taitaa olla pikkusen vinossa vaan. Joo. Jos me siirretään se ihan paikoilleen. Niin. Näitähän aina sattuu, että kun kone laittaa paperit kansiin, niin ne saattaa joskus mennä pikkusen vinoon. Noin, nyt se on suorassa. Aika hyvä. Ehkä tota voi siirtää muutaman pikselin ylemmäs Werewolfin tekstiä tuolta. Se on helppo homma. Nyt kurkataan tänne sisälle. Ui, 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 ui. Kylläpäs näyttää hyvältä. Siinä on labeli ja sitten tässä toisella puolella on se 32-sivuinen värillinen booklet aiheesta Videocop. Ja ajattelin, että vaikka mä tiedän, että tähän tulee pieniä muutoksia, tai tähän on jo tehty pieniä muutoksia tämän testiversion jälkeen, ei niinkään sisällöllisiä, vaan enemmän tommosia taitoteknisiä hommia, niin voitaisiin vähän selata tätä läpi. Mä kerron teille, mitä mä laitoin tähän booklettiin ja minkä takia. Joten tulkaas katsoa vähän lähempää. Okei, tässä meillä kannessa on tää mun Special Editionin maalaama kuvani aiheena Videocop. Siitä tuli mun mielestä tosi hieno. Aiheesta löytyy tältä kanavalta videoita ja livejä. Mutta sitten täällä sisällä niin mä ajattelin, että tehtäisiin Trash-videosta dokumentti siitä, ketä me ollaan. Niin kun, ja miten meistä tuli Trash-video ja miten me koetaan se, että me ollaan Trash-video. Et enemmänkin ei niinkään niin kuin leffoista, vaan meistä tekijöistä. Ja mä haastattelin tätä varten muita Trash-videojätkiä. Ja sitten tein siitä tämmöisen tekstiversion siitä haastattelusta. Ja lisäsin tänne sitten kuvia historian varrelta. Täällä on siis tämmöisestä omasta henkilökohtaisesta kuvagalleriasta, niin siellä on mun jotain syntymäpäiviä ja muita nuorisokuvia ja Kovat jätkät 2 ensi-ilta muun muassa täällä. Ja siellä on luokkakuvakin eksynyt. Osaatko spotata sieltä? Trash-videon jätkät samalta luokalta 6. luokalla taidettiin olla. Joo. Mutta tämmönen on tämä ensimmäinen teksti tässä, joka vie suunnilleen puolet tästä bookletista. Täällä on hölmöilyä ja kaiken näköistä ihan sieltä alkuvuosista tänne ihan viimeisiin vuosiin asti. Ja tietysti paljon kuvia Backstakelta ja muutenkin leffan tekohommista.
Tässä on sitten se muutos, mikä siinä oikeassa tulevassa, jonka mahdollisesti sinäkin tulet omistamaan, niin Bookletissa on, tämä promoversio oli tehty tällä, että se käännetään ja sitä ruvetaan lukemaan, mutta sitä lopullista versiota ei tehdä näin. Eli tämä toinen osuus tästä Bookletista kertoo siitä, että mitenkä meidän elokuvissa siellä on tosi paljon asioita, mitkä on ihan tehty käsitöinä. Ja ison osan on minä tehnyt ja on ollut myös mukana muita tekijöitä. Ja mä ajattelin, että tämä on semmoinen osa-alue, mistä on puhuttu liian vähän. Ja no ainakin mulle se on tosi mielenkiintoinen juttu, koska mä aina katson meidän elokuvia sillain, että mä näen siellä hirveästi itse tehtyjä juttuja. Ja ehkä sen jälkeen, kun tähän on tutustunut tähän kirjoitukseen kuvineen, niin pystyy katsomaan sitä näitä elokuvia myös aika semmoisella uudenlaisella näkemyksellä. Ja spotata sieltä niitä pieniäkin propseja ja juttuja, mitä sinne on tehty. Näiden isosti näkyvien niin kuin efektien lisäksi. Ja täällä tosiaankin täällä on paljon videocop-efektejä, mitkä on purettu ja selitetty, että miten ne on tehty ja vähän myös, että miksi niitä tehtiin tällä tavalla ja kaiken näköistä selitystä. Mun mielestä tästä ei ole ikinä kauheasti puhuttu. Mä oon kyllä tehnyt aiheesta videoita ja täältä levyltäkin löytyy kyllä sitten aika monta dokumenttia aiheesta. Mutta mä halusin nyt kertoa vähän tarkemmin, minkälainen homma se on ja mikä mua motivoi ja kaikkea muuta. Mutta täällä on ihan siis myös paljon kuvia aiheena sitten näistä käsityöjutuista. Mutta siinä on mun äitini tekemässä Banditsin yhtä asua. Kaiken näköistä tämmöistä. Mutta okei, hei. Tämä kyseinen video ei nyt ole tämän pidempi. Mä lupasin, että mä teen tämmöisen esittely heti, kun tää tulee mulle. Ja nyt kun mä näen, että tää on hyvä, tää lehdykkä ja tämä levy, mä pistän sen kohta koneeseen ja käyn sen läpi tuossa itsekseni, niin huomenna pistän sitten tilauksen menemään kaikista näistä kopioista, joita on muuten nyt jo ennakkotilattu lähes 60 kappaletta. Tästä painoksesta tulee 150 kappaleen kokonen. Ja nyt siis puhutaan tästä Special Editionista. Perusversio, niitä tulee olemaan niin kuin, kyllä sitten periaatteessa niin paljon kuin niitä tilataan, koska niitä valmistetaan itse. Joten näillä näkymin siis toi pakettien postittaminen alkaa noin 2 viikon kuluttua toukokuun alkupuolella. Ja siitä tulee melkoinen rumba, mutta on se sen arvosta ja sitten on taas tosi kiva kuulla teiltä palautetta levystä. Niin kuin mä sain tosi hienoa palautetta tuosta Skifi-trilogiasta. Mä en tiedä näkyykö se tuolla taustalla. Tuolla se on. Hyllyssä ollut siitä lähtien. Niin tosi kiva saada teidän palautetta ja sitä myöden kehittää sitten hommaa, koska syksyllä sitten alkaa Juhlajätkät Blu-rayn tuotanto. Ja siitä tulee vielä isompi savotta kuin tästä. Se on aivan varma. Mutta nyt on aika kiittää kaikkia teitä, jotka olette kannustanut katsomalla näitä videoita, ihan laittamalla viestejä näihin videoihin. Kaikille, jotka jo olette ennakkotilannut tämän ja sillä tavoin autatte rahoittamaan sen tilauksen. Ja kaikille, totta kai teille, ketkä nyt katsotte tätä videoa, ilmeisesti teitä jollain tavalla tämä projekti on kiinnostanut ja kiinnostaa edelleen. Se on tosi hieno homma. Tämä on ollut mulle semmoinen sydämen asia ja tämmöisenä trash-video-veteraanina tuntuu aina hyvältä, kun saa meidän tuotoksia ihmisten ilmoille ja katsottavaksi ja kenties uusillekin faneille. Sehän olisi aina hienoa sekin. Yksi homma, mikä on vielä tämän projektin tiimoilta tulossa, on yhteislähetys Videospace-kanavalla.
jossa me Villen kanssa käydään läpi tämä koko levy, sitten ton levyn sisältö. Ja se on semmoinen tavallaan yhteiskatselu ja siinä pääsee sitten mukaan tsekkaamaan myös bonusmateriaaleja ja tietysti noi leffat. Ja kuulemaan meidän live-kommenttiraidat näistä kaikista tuotoksista, mitä sillä levyllä on. Joten pitäkääpä silmällä Luumuarttia ja Videospace-kanavaa. Tässä kaikki tällä kertaa. Hauskaa illan jatkoa ja meikäläinen rupeaa nyt syömään ja sitten katselemaan tätä upeata levyä. Yeah. Morjes!